kiitoksia ja hei vaan kaikille. Mun nimi on tosiaan Tiina Jaakkola ja olen Fimean lääketurvayksiköstä ja nyt sitten semmoinen tiivis tietoisku siitä, miten rokotusten haittavaikutukset ilmoitetaan 1.3. lähtien, kun uusi tartuntatautilaki on tullut voimaan. Eli tämän tartuntatautilain 52 pykälässä haittavaikutusten ilmoittaminen, niin uudessa tartuntatautilaissa sanotaan, että terveydenhuollon ammattihenkilöllä on salassapitosäännösten estämättä oikeus ilmoittaa toteamastaan tai epäilemästä rokotteen tai rokotuksen haittavaikutuksesta Fimealle. Eli tämä rokotteiden haittavaikutusilmoittamisten lähettäminen ja vastaanotto siirtyy THL-vastuulta Fimealle lääkkeiden haittavaikutusrekisterin yhteyteen. Ja rokotteethan on lääkelain mukaisia myyntiluvallisia lääkevalmisteita ja niiden kanssa toimitaan, rokotteiden kanssa toimitaan Fimeassa samalla tavalla kuin kaikkien muidenkin myyntiluvallisten lääkkeiden. Ja tosissaan tässä vanhassa tartuntatautilaissa ollut ilmoitusvelvollisuus rokotusten osalta poistuu ja rokotteiden haittavaikutusten ilmoittamisessa noudatetaan vapaaehtoisuuteen pohjautuvaa lääkkeiden haittavaikutusilmoitusmenettelyä, jonka keskeisenä tarkoituksena on havaita aiemmin tunnistamattomia ja harvinaisia uusia haittavaikutuksia tarkempia jatkoselvityksiä varten. Ja tämän haittavaikutusilmoitusjärjestelmän tarkoitus on se, että se on olennainen osa lääketurvatoimintaa, jonka tavoitteena on tunnistaa, arvioida ja ehkäistä haittavaikutuksia. Ja tämä haittavaikutusrekisteri toimii tällaisena hälytysjärjestelmänä, joka tuottaa meille turvallisuussignaaleja käytännössä siis sitä, että jollekin tietylle valmisteelle alkaisi kertyä rekisteriin jotain tiettyä haittaa. Niin se sitten niin kuin triggeroi meissä sen jatkoselvittämisen tarpeen. Ja se, että jostain rokotteesta tai muusta valmisteesta ilmoitetaan rekisteri jotain tiettyjä haittoja, niin ei tarkoita sitä, että se valmiste aiheuttaa sen haitan, vaan tämä mahdollinen syy-seuraussuhde pyritään sitten selvittämään näissä tarkemmissa jatkoselvittelyissä. Ja Suomessa kaikki ilmoitetut haittavaikutukset tallennetaan tähän Fimean kansalliseen haittavaikutusrekisteriin, mutta kaikki vakavat haitat lähtee meiltä eteenpäin Euroopan lääkeviranomaisen koko EU-laajuiseen haittavaikutusrekisteriin ja kaikki ilmoitukset menee myös Maailman terveysjärjestön haittavaikutustietokantaan sekä myös näiden rokotteiden ja muiden lääkkeiden myyntiluvan haltijoille, joilla on myös velvollisuus seurata omien valmisteittensa turvallisuutta. Ja kaikista näistä tietokannoista etsitään näitä turvasignaaleja. Ja lisäksi nämä kaikki haittavaikutusilmoitusten tiedot käsitellään myös aina valmistekohtaisissa määräaikaisissa turvallisuuskatsauksissa, joista käydään läpi kaikki siitä valmisteesta kertyneet turvallisuustiedot ja arvioidaan hyöty-haittatasapainoa aina määräajoin. Ja jos näitä turvallisuussignaaleja syntyy, niin ne useimmiten käsitellään EU-tasolla ja johtopäätökset tehdään EU-tasolla. No miksi rokotteiden haittavaikutuksista ilmoittaminen on tärkeää? Eli rokotteelta me vaaditaan erityisen korkeaa turvallisuutta, koska ne annetaan yleensä terveille ihmisille, lapsille, vauvoille. Ja rokotteiden hyötyjen on oltava huomattavasti paljon suuremmat kuin ne mahdolliset haitat. Mutta on muistettava aina, että täysin haitatonta lääkettä tai rokotetta ei ole olemassa, että jos sillä valmisteella on tehoa, niin sillä voi olla myös haittoja joillekin potilaille. Ja ennen myyntiluvan saamista tämä rokotteiden teho ja turvallisuus on yleensä osoitettu hyvin laajoissakin kliinisissä tutkimuksissa, mutta myyntiluvan myöntämisen jälkeen sitä saa sitten paljon isompi määrä potilaita, joilla voi olla erilaisia monimuotoisempia ongelmia ja on mahdollista, että näitä harvinaisia haittoja tulee esiin vasta kun riittävän suuri määrä ihmisiä on saanut sitä rokotetta. Ja haittavaikutuksia voi löytyä vielä vuosiakin valmisteen markkinoille tulon jälkeen ja sen takia näitä haittavaikutuksia seurataan koko valmisteen elinkaaren ajan. No milloin sitten toivotaan, että
rokotteesta tehdään haittavaikutusilmoitus, niin tätä kannattaa tietenkin aina peilata sen haittavaikutusrekisterin tarkoitusta vasten. Eli me toivotaan erityisesti tietoa niistä uusista, tuntemattomista, harvinaisista haitoista. Erityisesti me toivotaan, että ilmoitatte Fimealle, jos haitta on ollut teidän mielestä vakava. Kaikki odottamattomat haitat, eli tarkoittaa, että sitä ei ole siellä valmistoyhteenvedossa mainittu tai se haitta jotenkin poikkeaa siitä, mitä valmistoyhteenvedossa on mainittu. Sitten toivotaan erityisesti haittoja uusista valmisteista ja rokotteiden kohdalla tietenkin, vaikka se olisi vanha rokote, mutta se annetaan jollekin uudelle kohderyhmälle, niin silloin toivotaan raportoimista. Jos jonkun tutun haitan esiintymistiheys näyttää teistä erityisesti lisääntyvän, niin silloin toivotaan ilmoittamista ja myös tilanteissa, jossa on ollut sitten jotain lääkitysvirhettä tai jotain muuta virheellistä käyttöä. Ja pelkkä epäily haittavaikutuksesta riittää, eli teidän ei tarvitse millään tapaa pystyä osoittamaan, että tämä rokote aiheutti tämän haitan. Ja ilmoittaminen tosiaan perustuu vapaaehtoisuuteen. Ja potilaat voi tehdä ilmoituksen myös itse suoraan Fimealle sillä samalla haittavaikutusilmoituslomakkeella, ja se tallennetaan sinne samaan haittavaikutusrekisteriin kuin terveydenhuollon ammattilaisiltakin saadut ilmoitukset. No miten sitten teen jatkossa rokotteen haittavaikutusilmoituksen? Eli haittavaikutusilmoituslomake on nyt tulostettavissa Fimean verkkosivuilta ja sieltä THL-rokottaminen-sivustolta tulee linkit sitten Fimean haittavaikutusilmoituslomakkeeseen. Samaa lomaketta käytetään sekä lääkkeiden että rokotteiden haittojen ilmoittamiseen. Ja sitten tämä täytetty lomake ja mahdolliset sairaskertomustiedot ja muut lisätiedot niin lähetetään Fimean lääkkeiden haittavaikutusrekisterin osoitteella. Ja jos te nyt jatkossa tulee, vahingossa menee ilmoituksia THL:lle tai ilmoitetaan vanhalla kaavakkeella, niin sille ei ole mitään väliä, että THL viranomaisyhteistyönä sitten lähettää tiedot eteenpäin meille ja ne kirjataan sinne haittavaikutusrekisteriin joka tapauksessa. Eli ei tarvitse esimerkiksi lähettää varmuuden vuoksi toista ilmoitusta, että ne kyllä kaikki päätyy oikeaan osoitteeseen. Tässä on sitten kuva tästä uudesta Fimean haittavaikutuskaavakkeesta, joka on sama lääkkeille ja rokotteille. Ja tässä on näitä tuttuja elementtejä sekä Fimean että THL:n haittavaikutusilmoituskaavakkeesta. Eli ensimmäisenä on nämä potilaan tunnistetiedot ja sitten kuvataan haittavaikutus. Sitten rastitaan ruutuun näitä vakavuustietoja, annetaan epäillyn lääkevalmisteen tai rokotteen tiedot ja sitten tässä on eränumerokohta, että me toivotaan tietenkin aina, että rokotteilta ja kaikilta muilta biologisilta valmisteilta, niin aina tuo eränumero muistettaisiin ilmoittaa. Ja sen lisäksi sitten tässä ilmoittajan tietojen yhteydessä voi panna sitten raksi, että mikä terveydenhuollon ammattihenkilö on, onko potilas tai onko joku muu potilaanomainen tai muu ilmoittaja. Ja tämä päivitetään tässä lähitulevaisuudessa Fimean verkkosivuille tämä kaavake, mutta tosissaan tämän niin kuin kaavakkeen muotoseikoista ei kannata murehtia, että ihan millä tahansa kaavakkeella tai jos teillä on vanhoja kaavakkeita, niin voi ilmoittaa, että ne tiedot sieltä tulee ja ne kirjataan rekisteriin kuitenkin. Eli se mikä muuttuu on se, että 1.3. lähtien ilmoittakaa rokotehaitat Fimealle, mutta mikään muu tässä ei varsinaisesti muutu. Eli THL toimii jatkossakin tartuntatautien vastustamistyö ja rokotusten asiantuntijalaitoksena, ja tämä vastuu kansallisesta rokotusohjelmasta ja sen turvallisuusseurannasta säilyy THL:llä. Nyt tämä tuplarekisterin pitovelvoite, eli Fimea ja THL on molemmat pitäneet rekisteriä rokotteista, niin poistuu ja rokotteiden haittavaikutusilmoitukset kirjataan vain Fimean haittavaikutusrekisteriin. Mutta Fimea toimittaa kaikki tiedot rokotteiden osalta THL:n käyttöön. Ja
Fimea ei anna rokotusneuvontaa ongelmatilanteissa tai anna neuvontaa jatkorokottamispäätöksissä, että tämä haittavaikutusilmoituksen tekeminen ei ole niin kuin kytkeydy siihen, että sais sen kautta niin kuin jatkorokottamispäätöksiin esimerkiksi ohjantaa, vaan samat pelisäännöt jatkuu kuin ennenkin, ja se rokottaminen sivusto on se paikka, josta ensisijaisesti sitä rokotusinformaatiota on löydettävissä. Näin, eli tässä lyhykäisesti tämä. Joo, kiitän Tiinaa, ja tosiaan korostan sitä, että kun tämä lainsäädäntö nyt muuttuu, niin meillä on todella tämä aika tiukka tahti tehdä näitä muutoksia tässä verkkosivuilla, ja kaikkea ei voida yksinkertaisesti tehdä sillä lailla, että ne olisivat 1.3. siellä verkkosivuilla kaikki muutokset, koska lainsäädäntömuutoksia on aika paljon ja se vaikuttaa todella moneen sivuun, vaikka se rokottaminen sivustolla. Ja niinpä me joudutaan ihan pakosta vähän niin kuin pätkimään sitä osiin, että laitamme sinne aina sitä matkaa, kun saamme sitten tarkennettuja tekstejä tehtyä. Tähän vaikuttaa muun muassa se, että yksinkertaisesti vaikkapa asetustekstit tulee nyt niin niin kuin tietyllä tavalla niin kuin aivan siihen huulille, että ne valmistuvat nyt, ja se on aika mahdotonta tehdä niin kuin etukäteen, että kyllä täytyy tietää ensiksi kaikki ne, että mikä se pilkun tarkka muoto siellä tulee olemaan, että sen jälkeen on niin kuin helpompi tehdä niitä verkkosivuja sitten ja tekstejä. Ja meillä tosiaan sieltä rokottaminen sivuston haittavaikutus osio, tai hyödyt haitat -osiosta, josta löytyy haittavaikutusten ilmoittaminen ja ne THL:n aikaisemmat lomakkeet ja nämä, niin meillä siellä muokataan totta kai nämä sivun tekstit, ja sieltä itse asiassa tullaan varmaankin tekemään niin, että ohjataan sitten suoraan niin kuin Fimean tälle haittavaikutusten ilmoittaminen sivulle, jolloin sieltä löytyy sitten ne eri reitit, että kuka ilmoittaa ja mitenkin, ja sieltä löytyy sitten se tämä uusi kaavake. Ja teillähän on ollut myös sitä sähköistä ilmoittamista niin sanotusti, että lääkäri on pystynyt näillä tunnuksilla suoraan tekemään, mutta teilläkin on järjestelmät muuttumassa, eikö niin, ja on paljon tämmöistä työtä, joka vaikuttaa asiaan, niin kätevintä on, että me ohjaamme teidän sivuille ja sitten teillä on sitten ne ohjeet siellä, että mitenkä ilmoitetaan. Joo, eli lääkärit, he joilla on ollut FIMNET-tunnus, on voinut ilmoittaa sähköisesti jo nytkin. Fimeassa on meneillään uuden rekisterin niin kuin tietokoneohjelman käyttöönotto, ja sen myötä me saadaan kaikille sähköinen ilmoittaminen, mutta se ei ennätä nyt tähän tartuntatautilain muutokseen, että tulee todennäköisesti vuoden sisällä voimaan, ja sitten sen jälkeen voi ilmoittaa suoraan sähköisesti, mutta sen aikaa meillä on vielä tämä kaavakkeet käytössä. Joo. Ja tosiaan kerrataan vielä se, mikä tässä ytimekkässä esityksessä tulikin esille, että vaikka nyt joku ilmoittaisi THL:n aikaisemmalla lomakkeella, ja vaikka se ilmoitus tulisi THL:lle, niin me kyllä sen sitten käännämme sinne Fimealle, että ei hätää. Toki me tietysti toivomme, että mahdollisimman nopeasti kenttä oppisi sen, että ilmoitukset tehdään nyt suoraan Fimealle, niin jää sitten ylimääräiset viiveet pois esimerkiksi ilmoitusten käsittelyssä ja näin poispäin. Että koitamme saada tätä haittavaikutusilmoitusten tekemiseen liittyvää tätä tiedotusta ja ohjeistusta sitten nopeasti leviämään tuonne kentälle, ja käytämme siihen sitten useita erilaisia välineitä, että tämä verkkokoulutustilaisuus ole ainoa paikka, missä tästä nyt puhutaan, ja koitamme sitten saada tämän uuden käytännön mahdollisimman nopeasti leviämään sitten tuolla kentällä käytännön työntekijöiden joukossa, että näin. Mutta se oli hyvä ytimekäs kooste, ja jatketaan sitten varmaankin matkaa. Me otetaan kaikki kysymykset mahdolliset, jos niitä on nyt tullut, niin sitten tähän kaikkien esitysten perään niin sanotusti.